Mä kävin tänään kaupassa, ihan kuin siis en kävisi joka päivä. Niin mä ajattelin tehdä tänään tämmöten ostoksien esittelyn. Ja jos te haluatte näitä lisää, niin kommentoikaa alas, että te haluatte part 2. Mä otan nyt mun lempituotteista, niin mä ostin tämmöten Slacein. Tää on Tamma. Ja tää on siis aivan ihana. Tää on tämän vuoden Slace kai. En ole ainakaan ennen nähnyt, joten on tää. Niin tällä saa laittaa nimiehdotuksia. Mä ostin myös toisen Slacein ja tää on Ruuna ja tällekin saa laittaa nimiehdotuksia. Sitten mä ostin smoothin tämmöteen kasvoseerumin ja mä tuun innolla odottaa, että mitä ihmeet tää tekee mun naamalle. Ja sit mä ostin uudestaan sitä lähteä, mulla on ennenkin ollut tämmönen, mutta mä en oo jaksanut ostaa uutta. Niin tällä mä ostin tämmöten uuden ja tää on siis kasvorasva. Kun mun serkku tulee huomenna meille yöksi, niin mä ostin vähän karkkeja ja siis tästä tulee vähän lisääkin, mutta nää on nyt tämmösiä vaaleanpunaisia irttareita. Tää sisällä on siis aika paljon kaikkea vaaleanpunaista, koska se on meidän teemaväri. Sitten on tämmönen Vatserin valkosuklaa vadelma suklaalevy. Tää on ihan parasta. Sitten mä ostin meille molemmille tämmöiset mangojuotavat, koska me molemmat rakastetaan näitä. Ja me molemmat tykätään juustosta, joten mä otin tämmösiä sipsejä. Ja muistakaa kommentoida alas, että mikä noiden Slacien nimet vois olla. Ja kiitos kun katsoit loppuun asti. Moikka!